Kansallisten kirkkojen lähetystyön huippuaika ajoittuu 1800-luvulle. Tuolloin kristillinen usko levisi vauhdilla. Samaan aikaan elettiin kuitenkin myös eurooppalaisen kulttuurin laajentumisvaihetta. Monet keskeiset lähetyskirkot katsoivat olevansa vastuussa myös yhteiskunnallisesta ja poliittisesta järjestyksestä. Tämä tarkoitti tietyssä mielessä myös siirtomaapolitiikkaan kietoutumista. Tiedämme myös, ettei siirtomaapolitiikka ollut kovin epäitsekästä. Siksi lähetystyössä on koettu aika ajoin tarvetta maksaa takaisin tätä siirtomaavallan kytköksistä aiheutunutta velkaa. Tällaiset historialliset kytkökset on luonnollisesti tärkeää tiedostaa ja mahdollisuuksiemme mukaan myös oikaista. Muuten epäoikeudenmukaisuuden varjo voi haitata hyvää kristillistä työtä. Samalla on silti tärkeintä muistaa, että kristillisen lähetystyön ydin on siinä, että Jeesus Kristus on maksanut meidän kaikkien syntivelkamme.